No niin. Kun katsomme kuuta, niin ottaisiko tämän primitiivisen uroksen omaksesi pullukka rakkaani? Sitten alaviittana meisseli sisältyy tarjoukseen. Se tulee sinne. Oota mä vaikka kameraa. Oota, Oliko se siinä? Oli, se oli lyhyt ja ytimä. No niin, kerroppa nyt. Siinä oli 5 sanaa. Älä aloita vielä. Tietoteknisiä ongelmia. Oh. Lämpössä oli liian tiukka haalarinsa tällä. Ei semmosia haalareita oo tehty vielä, mitkä ei oo 13 sanaa ja 5 niistä oli määrätty. No niin. Vielä kerran. Turhaan läpi se. Saatana toimii. Sillä on hyvä. Oo, Isolla äänellä. Kun katsomme kuuta, niin ottaisitko tämän primitiivisen uroksen omaksesi pullukka rakkaani? Meisseli sisältyy tarjoukseen. Löytyy muuten polttarin kanssa.